me pelataan mun kavereiden servua. Tämmöistä servua hei. Mä just liityin tähän, kun mun kaverit kutsui mut tietenkin. Ja nyt meillä pelata Kaalin kanssa. Mitä? Hei, miksi tää on käsitetty koira täällä jossain ulkona? Miksi tää on käsitettyjä koiria? No hyvä, tää on valaistu aika hyvin, koska katsojat näkee. Hei, täällä on skeleton, joka tappaa jotain. Kivoja maalauksia. Siistei. Joo, mä tiedän tän kikan. Moi. Mitä kamaa teillä on? Hei, voiko mä ottaa alkukamat täältä? Okay. Noin. Ihan kiva kämppä teillä. Onks tää teidän kaivos? Sori. Tää on sitten ainoa video, mitä mä teen tässä, koska tää on vaan tämmönen käymisvideo, missä mä vaan käyn tässä. Mut tässä voi tulla sitten aika pitkä. Tai tässä varmaan tuleekin aika pitkä, koska tässä ei tule enempää videoita valitettavasti. Mutta sitä, jos olette katsonut videoita, niin siitä Survivalista kyllä tulee monta videota. Että ei siitä ole huolia, miten paljon. Painakaa vaan likeä tähänkin sitten, kun tää loppuu tää video. Koska, jos haluatte. Mä teen tästäkin enemmän videoita, josta vaan sitten painatte videon lopussa likeä. Like-nappulaa. Ja edelleen lähettäkää kommentteihin jotain hyviä pelejä. Jos haluat, että mä pelaan. Kiva asu sulla. Mitä? Mulla on alkukamat jo, hei. Ei se mitään. Mä en hakkaa kiveä. Sori katsojat, te ette näe täällä pimeässä, mutta mä menen varmaan kohta ylös. Niin ei se varmaan teitä haittaa, jos te ette näe kunnolla. No kiitti. Katsojatkin näkee hyvin. Mä taidan mennä. Mitä kyllä tehtäis tässä käynnissä videossa? Meidän ainakin pitäisi tehdä mulle peti.
Tehkää mulle sänky, jos teillä on tarpeeksi villoja. Onko teillä villoja? Niin kaikki voitais mennä nukkumaan. Mä ihmettelen sitä, kun teillä oli, kun mä tulin tuossa matkalla, siellä oli kaksi kesytettyä koiraa istumassa. Se poistui pelistä, mutta se video taisi olla tässä. Moro, moro.